Moi, tässä meidän majan esittelyvideo. Joo, tossa on mun pyörä. Tästä mun kaveri on täällä. Tossa on tässä on tuossa mennä sisään. Tässä on leikkitalli. Tuohon laittaa aina pyörät. Sitten me mennään aina tänne. Tälleen. Tässä joku tulee täältä. Tohon. Sitten käännytään, mennään peremmälle. Täällä on olohuone. Tuossa on salaisesti mun lokari. Sitten tässä nyt vaan on tämmönen, sit käännytään. Menee tämä käytävä. Sitten yhtäkkiä tulee ovi tähän. Tästä pääsee hakemaan puita ja menee vaan mettää. Sitten tästä tulee tänne. Tässä on tämmönen huone. Sitten tuolla on tommonen, missä on raju ja varasto. Ja se oli siinä ja tilatkaa Mikko YT, moi!